tasamaalla ja vähän kovemmassa vauhdissa, niin paras luisteluhiihtotekniikka on muukreen, eli kavereiden kesken molle. Tämä on hyvin samanlaista kuin se ylämäkihiihtotekniikka kuokka, mutta suurin ero on ajoituksessa. Työntö tulee vaan toiselle potkulle, ja kun sä lähdet työntämään sieltä koko suksen liuulta, niin vasta siinä vaiheessa, kun työntö on vähän edennyt, niin se toinen liukuva suksi tulee maahan. Lähdet ensin työntämään ja sitten vasta sinne liuun päälle nautiskelemaan. Ja tää on aika hyvä semmonen jäällä hiihtely nautiskelutekniikka.